Siellä öljyssä itse asiassa kulkee paljon tietoa. Ollaan käyty aika hyvin näitä voiteluperusteita. Luku 1 kohta läpi ja näitä tulee sitten lisää, mutta käydään vielä vähän loppuun, että yleisimmät harhaluulot liittyen voitelun perusteisiin vielä ja vähän kertauksenomaisesti, että mitä me tiedetään ja mitä me kuvitellaan. Öljyn puhtautta, sen merkitystä voideltavien komponenttien elinkaareen, ei niinkään siihen voiteluaineen käyttöikään, vaan se, että mitä kerrannaisvaikutuksia sillä öljyn puhtaudella, sillä hyvin kunnossa pidetyllä ja huolletulla öljyllä on. Yhtä lailla, miten paljon tärkeää tietoa me saadaan öljystä sieltä laitteen sisältä. Se käy kiertämässä joka ikisen koneen osan, mitä se voitelee, tuoden pois sieltä mahdolliset kulumametallit, mahdolliset vauriotilanteet pystytään arvioimaan, kulumametallien koosta tai sen muodosta. Eli siellä öljyssä itse asiassa kulkee paljon tietoa, jota me ei käytetä hyväksi siinä meidän muussa kunnossapidossa ja muussa kunnon hallinnassa. Eli on hyvinkin arvokas assetti siellä jossain putkien sisällä, josta kannattaisi ottaa kaikki hyöty irti.